nimittäin meillä esiintyy täällä Aalto-yliopiston filosofian professori Matti Häyry. Ja otsikko kuuluu: ei uusia ihmisiä, ei maailmaa, ei tarkoitusta, mutta missäköhän järjestyksessä? Kirjoittamassaan tapahtumakuvauksessa professori Matti Häyry kirjoittaa: jutustelen niitä näitä antinatalismista, ei uusia ihmisiä, eksistintionismista, ei maailmaa, ja nihilismistä, ei tarkoitusta, sekä höystän jutusteluani asian sopivilla ja sopimattomilla lauluilla. Antinatalismi tarkoittaa minulle, että minulla ei ole jälkikasvua. En aio hankkia sellaista, eikä minulla olisi mitään sitä vastaan. Olisin ehkä jopa mielissäni siitä, että kaikki muutkin noudattaisivat samaa linjaa. Muotoilut ei mitään sitä vastaan ja ehkä jopa mielissäni johtavat niin syvälle moraalifilosofian uumeniin, että saa nähdä, päästäänkö sieltä takaisin. Niistä seuraa myös epämääräisesti rajattu ekstintionismi. Nihilismini, jos sellaista on vielä valin kauhassa. Katsotaan, onko minulla siinä mitään järkevää sanottavaa. Ellei, ainahan on puistofilosofian sankka joukko, jolta voin kysyä, eiköhän se sitä jotenkin yhteispelillä. Matti Häyry on professori ja tutkija Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulussa. Hänen kirjansa Antinatalism, Extinction and the End of Procreative Self-Corruption yhdessä Amartya Sakkenin kanssa on herättänyt huomiota kaikkien maailman 5 antinatalistin keskuudessa. Matti Häyryn esitys toteutetaan ja tallennetaan yhteistyössä The Exploring Antinatalism podcast-kanavan kanssa, joka on Puistofilosofia ry:n yhteistyökumppani. Matti Häyry, olkaa hyvä. Kiitoksia. Onko viulussa ääni? Siinähän se suurin piirtein tuli mitä mä esiinnyin jonain synkkänä helmikuisena yönä. Mä olen nähtävästi tonkin kirjoittanut, se oli kaikki siinä. Mä olen sitten laskenut, että ehkä maailmassa on nykyään 7 antinatalistia, niin kyllä tää tästä. Mutta jos homma pelaa, niin lähdetään näistä. Well, come on all you big strong man, Uncle Sam needs your help again. He's got himself to a terrible jam way down yonder in Vietnam. So throw down your book and pick up your gun. We're gonna have a lot of fun. And it's 1, 2, 3, what are we fighting for? Don't ask me, I don't give a damn. Next stop is Vietnam. And it's 5, 6, 7, open up the pearly gate. There's no time to wonder why. Whoopee, we all gonna die. I feel I'm fixing to die, Rag. Semmoinen kätevä nimi. Oli tällä kappaleella kun Country Joe and the Fish, yhtyeellä myöskin aika kätevä nimi, esittivät tämän vuonna 1969 Woodstockissa protestoidakseen Vietnamin sotaa vastaan. Ja yhteys tähän tilaisuuteen tietenkin ja tähän päivään on ilmeinen. Ensinnäkin tämä Puistofilosofia-tapahtumahan on vuosittainen Suomen filosofia Woodstock. Siitä kiitos Antti Sorrille. Ja tällä kertaa meillä on sitten myöskin apuna äänessä Eetu ja Otto. Kuvauksessa Matthew. Ja poissa olevana Chicagossa Amanda ja The Exploring Antinatalism podcast. Noin. Ja sitten tuo oli yhteys Woodstockia ja sitten yhteys Vietnamiin on tietenkin se, minkä S. Albert Kivinen, tuo ikaalisten suuri poika, meille on antanut. Ja hänen kunniakseenhan tuohon laitettiin juuri S. Albert Kivisen kuja eilen niin, että mikäs häntä tässä nyt siteeratessa. Valkoisen miehen ujoimman näin kulmassa Kaakkois-Aasian. Ja syystä jota tiedä en mainitsi ydinlatauksen. Hänhän noitakin pommittaa ja ottaa kiinni mistä saa. Mut pohjimmiltaan kuka ties, hän onkin pelkkä purukumimies. Pentagonin peikot pahat, meitä ei voi lannistaa. Heidän ovat pommit rahat, mitään eivät aikaan saa. Bumtsi bum, saa olla mukana
boom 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 chi boom boom chi boom boom padadada boom chi boom chi boom boom tadadada boom chi boom chi boom boom. Näin aikamme kun räjähti, niin vihdoin viimein kävi niin, että jätti Vietnamin ja Laosin ja Taiwanin. Ydinasemonopolit nyt jo murtuu sulaen, estä eivät mitkään roolit murtumista valkoisten. Padadada boom chi boom boom padadada boom chi boom padadada boom chi boom padadada boom chi boom. Kiitos Pajusta. Ja sillä tavalla S. Albert Kivinen lauleli tästä Vietnamin sodasta, aikajana siitä eteenpäin sitten tullakseni omaan esitykseeni täällä, niin on se, että Vietnamin sota loppui keväällä 1975. S. Albert Kivinen noista sanoista päätellen kirjoitti tuon lyriikan sitten vähän sen jälkeen, koska siinä oli hommat jo loppunut. Ja sitten kesäkuussa 1975 mä menin armeijaan, josta mä en sitten päässyt 6-7 vuoteen pois. Mutta palataan niihin aikoihin tässä seuraavaksi ja hypätään nyt suoraan yli siitä. Tammikuun 1982 mä olen loppujen lopuksi päässyt sieltä armeijasta pois. Ja nyt sitten mä olen päättynyt, että mä rupean opiskelemaan Helsingin yliopistossa. Ja mulla oli kevätkausi, oli tammikuu, tultiin kevätlukukaudelle. Mulla oli kunnianhimona se, että mun täytyisi suorittaa jokin opintokokonaisuus tai pari. Ja siihen aikaan se oli korkea approbaattur-arvosana. Mutta sitä ei nyt missä tahansa aineessa voinut suorittaa yhdessä lukukaudessa. Ne 2, jotka valikoitu tällä perusteella, oli sininen kirja, filosofisen tiedekunnan historiallis-kielitieteellisen osaston teoreettinen filosofia, jossa oli mahdollista, ja sitten punainen kirja, valtiotieteellisen tiedekunnan käytännöllinen filosofia, joista kummastakin mä suoritin sitten se approbaattori siinä ensimmäisen kevään aikana. Tieto-opin kurssille kun menin, niin siellä oli opettajana jo silloin legendaarinen dosentti S. Albert Kivinen. S. Albert Kivisen kanssa mietittiin sitä sun tätä, mutta yksi hänen esimerkkeistään, joka mulle jäi mieleen, josta nähtävästi koko mun urani kumpuaa, niin oli se, että onko hammassärky nurkassa. Tilanne on tämä. Nythän on niin, että kun me mennään hammaslääkärin vastaanotolle, niin aika usein meillä saattaa olla hammassärky sinne mennessä. Mutta nyt on kuitenkin myöskin niin, että kun me lähdetään sieltä hammaslääkäriltä, niin meillä ei enää ole sitä hammassärkyä. Joten, niin kuin S. Albert silloin niin viisaasti kysyi, mihin hammassärky meni? Vai onko niin, että ne jollakin tavalla jää sinne hammaslääkärin vastaanotolle? Onko hammaslääkärin vastaanottohuoneen kulmassa esimerkiksi pino hammassärky? Ja sehän selittäisi sen, että minkä takia meitä pelottaa. Ja me tunnetaan näitä hammassärkyjen läsnäolo siellä. No, mä olin päättänyt pyhästi sieltä sotaväestä lähdettyäni, että kun mä menen opiskelemaan, niin mä opiskelen jotain kunnollista ja opin ammatin. Eikö mitä. Tämän S. Albert Kivisen luennon jälkeen, niin mä jäin koukkuun filosofiaan ja muihin tämmöisiin asioihin, eikä musta koskaan mitään tullut sillä tavalla, että sillä tiellä ollaan vieläkin. Mutta mä sitten kuitenkin rupesin tajumaan siinä vähitellen, että sitä särkyä on vähän joka paikassa muuallakin kuin mahdollisesti hammaslääkärin vastaanottohuoneen nurkassa huomaamattomasti. Koko maailmahan tuolla jossain kärsii ja sen takia musta tuli monenlainen isti. Mä olin ties mikä salonkikommunisti ja anarkisti ja sanokaa joku ismi, niin mä luultavasti olin sitä. Mutta nämä, jotka parhaiten jäi, niin ne on ne, mitkä Antti tuossa jo luettelikin ja ne on sitten antinatalismi, jotain lapsensaantia vastaan, sitten extinktionismi, ei sillä mitään väliä, vaikka ihmisiä ei enää olisikaan, ja sitten nihilismi, tällä maailmalla mitään merkitystä muutenkaan ole. Mutta aloitetaan näistä 3, niin siitä antinatalismista, joka oli se Antin varsinainen tilaus, ja niin kuin Antti sanoi, ja toistanpa sen tässä, koska se on esitykseni rakenne, niin antinatalismi minulle yksinkertaisesti tarkoittaa vaan sitä, että mulla ei ole jälkikasvua, mä en aio hankkia jälkikasvua. Mun puolestani olisi ok, jos kaikki tekisi ihan samalla tavalla. Ja itse asiassa mä voisin olla vähän mielissänikin, jos kaikki tekisi samalla tavalla. Me palataan tuohon sitten, että miksi mun mielestä on ok, jos kaikki tekisi niin. Mutta me lähdetään liikkeelle siitä, että miksi mä olisin mielissäni siitä, jos kaikki tekisi niin.
Ja siinä meidän täytyy sukeltaa suoraan sitten syvään päähän. David Benatar on eteläafrikkalainen filosofi, joka esitti ensimmäisenä jossain artikkelissa 1997, mutta varsinkin kirjassaan Better Never to Have Been 2006 antinatalismin alkeet tai pitkospuu niin kuin hän ne ymmärtää. Mähän nyt tietenkään en osaa tehdä näin minkään muun kuin laulun kautta, niin että mä tein siitä asiasta laulun. Ne teistä, jotka tuntee äärimmäisen vanhaa dinosaurusten aikaista musiikkia, saattaa tunnistaa jonkun liivepullaisyhtyön jostain täältä takaa, mutta siis lyriikat näin. Better never to have been this your parents didn't see, so they sent you down that road of misery. Didn't grasp asymmetry, failed to feel equality, didn't see that all they had was fantasy. Sleep is good, calm is better, but the best would be never to have been brought into this sadness at all. They were blind as they could be in their dreams of harmony. Pollyanna be their guide to destiny. Sleep is good, calm is better, but the best would be never to have been brought into this madness at all. Non-existence, let me stay. Can there be a brighter day without you or me or without anyone? Sleep is good, calm is better, but the best would be never to have been brought into this sadness at all. Better never to have been quality asymmetry, better never to have been at all. Better never to have been at all. Ja siinä, niin hämmästyttävää kuin se onkin, että se voi 2 minuuttiin laittaa, niin siinä on melkein kaikki, mitä David Benatar sanoi antinatalismista. Ja siis kirjan nimi oli tuo Better Never to Have Been, että siitä voidaan lähteä liikkeelle. Mutta mä mainitsin tuolla myöskin hänen tärkeimmät käsitteensä, jotka on aksiologinen asymmetria, eli siis arvoja koskeva epäsymmetria, siis ihmiselämän eräitä arvoja koskeva epäsymmetria, ja sitten elämän heikko laatu, ja niiden varaan hän rakensi teoriansa. Mä en ole samaa mieltä David Benatarin kanssa oikeastaan lainkaan, mutta joka tapauksessa hän sanoi aksiologinen asymmetria, otetaan se nyt ensinnäkin. Siinä on semmoinen ajatus, että meillä on kahdenlaisia olioita tässä maailmassa, hämärää, mutta joka tapauksessa semmoisia, jotka on olemassa tai jotka tulee olemaan olemassa. Ja sitten semmoisia, jotka ei koskaan tule olemaan olemassa, mutta jotka on siis mahdollisia, joita me oli nyt, miten oli. Joka tapauksessa, nyt jos me tuotetaan mielihyvää niille, jotka jo on olemassa tai jotka tulee olemaan olemassa, niin sehän on hyvä homma. Jos me tuotetaan tuskaa tai mielipahaa niille, jotka jo on olemassa tai tulee olemaan olemassa, niin sehän on paha juttu. Se, että me tuotetaan pahaa niille, jotka tulee myöhemmin olemaan maailmassa, sanotaan tuleville sukupolville, sehän on paha juttu. Mutta se, että me ei tuoteta mielihyvää jollekulle, joka ei tule koskaan olemaan olemassa, niin se on se taas, ei sillä ole mitään väliä. Se ei ole hyvä eikä se ole paha. Ja tämä nyt oli siis niin kuin summa summarum aksiologinen asymmetria. Tähän David Benatar valitettavasti ei ole utilitaristi. Utilitaristi sanoi, että toi on tuo roskapuhetta sillä tavalla, että utilitaristi mielestä niitä vaan lasketaan yhteen. Meillä on mielihyvää, meillä on tuskaa. Ne osuu näille ihmisille tai noille ihmisille, oli ne nyt sitten mahdollisia tai mahdottomia tai mitä. Joka tapauksessa ne lasketaan yhteen. Jos mielihyvä jää plussan puolelle, niin se on hyvä homma. Jos
tuska jää plussan tai päällimmäiseksi, niin se on paha juttu. Näin sanoi utilitaristit. Mutta sitten joku meni keksimään tämmöisen jutun, jonka nimi on negatiivinen utilitarismi. Ja se on se, että niitä mielihyviä ei oteta lainkaan huomioon. Ja me mennään vaan sen mukaan, että missä se on niin kuin ottaa huomioon meidän tärkeysjärjestyksen ja prioriteetin, niin kaipaamme jotain semmoista suurin piirtein näissä asioissa tehdäänkin. Mä olin, kun David Benatar ensimmäisen kerran esitti, se on niin nuori mies, ensimmäisen kerran oli esittänyt systeemiinsä, vasta jäi eläkkeelle. Silloin 1997 esitti ensimmäisen kerran tämän, niin mä olin 3 vuotta aikaisemmin jo kirjassa Liberal Utilitarianism and Applied Ethics. Sivun 187, nootissa 56. Että siis kaiken näköistä ihminen voi muistaa, se voi tarkistaa. Sivu 187, nootti 56, mä sanon, there is no need to become existent. Ja mä olin siinä matkalla, en suinkaan tämmöisellä mielihyvä tuska, eli hedonistisella arvoteorialla, vaan mä olin tarvepohjaisella. Että älä frustroi muiden tarpeita ja sitten taas pyri tyydyttämään muiden tarpeita. Silloin kun me puhutaan niistä, joita ei edes ole olemassa, kultaseni hankittaisiko me lapsi? No, tarvitseeko se lapsi tätä elämää? Sitä kun ei ole olemassa, niin ei tietenkään, ei semmoista mitään tarvetta tulla olemassa olevaksi ole. Joten siis mä olin sivuttanut koko aksiologisen asymmetrian 3 vuotta ennen kuin David Benatar oli edes saanut tutkintonsa suoritettua ja julkaistua ensimmäisen artikkelinsa. Mutta se nyt on vaan, mä nyt olen semmoinen, eipä näille mitään näillä systeemeillä mahda. Mutta sitten se varsinainen juttu, joka tästä tulee niin kuin ongelmaksi, on se, että tämä ei vie meitä kovin pitkälle. Hyvä. Voi siis olla sillä tavalla, että meillä ei ole velvollisuutta tuottaa edes semmoista, jolla olisi hyvä elämä, niin elämään. Mutta eihän tämä sano mitään siitä, että olisiko meidän lupa siihen. Ei tämä myöskään sitä kiellä. Siis se sanoo kyllä, että älä tee niitä, joilla tulisi paha elämä, mutta ei sano oikein mitään niistä, joilla voisi olla se hyvä elämä. Ja sitten me tullaan siihen, että miten tästä eteenpäin David Benatar. Ja David Benatar nyt sitten taas tuli tässä tähän toiseen keskeiseen käsitteeseen, joka oli elämänlaatu. Hän sitten taas siinä kirjassaan sivulla, jonka mä olen myöskin muistanut, mutta en uskalla nyt siteerata suoraan, niin hän sanoo, että even the best lives are very bad. Eli siis parhaatkin elämät ovat tosi pahoja. Ja tällä se on sitten mennyt tämän 30 vuotta ja aika moni on sanonut, että ei se nyt noinkaan mene. Mutta me ollaan filosofia, niin mennään siihen, että tämä voidaan analysoida. Sen voi ajatella objektiivisesti tai se voi ajatella subjektiivisesti. Jussi Hakulinen vuonna 1983, myöskin siis kauan David Benataria, ajatteli sen objektiivisesti. Lapset pihalla näet, ikkunas alla leikkivän leikkejään. Sä siihen paikallesi ikkunaan jäät, siihen ikkunaan jäät. Lennät vuosien taa, ne muistot päivittäin sut valtaansa saa. Ne joutsen lauluun etsii taas laulajaa, etsii taas laulajaa. Nuo hetket syntymästä kuolemaan, kun silmä luomiin heijastuu. Saajoiset uskomaan kai Jumalaan, toiset saatanaan tai mihin vaan, mut ei kuitenkaan tähän maailmaan. Sä kerran löysit myös sen, tuon puolen vuosisadan rakkauden. Sun oli helppo olla onnellinen, olla onnellinen. Nyt mitä vaistoillas teet, kun linnut pesästään on pois lentäneet. Ja enää valokuvat kellastuneet, ne selaat taas uudelleen ja taas uudelleen. Et ehkä sääliäni kaipaa, ei se saa tuskaa kuolemaan. Tuo tuska laulun tämän kirjoittaa, tuo tuska kiinni saa kenet vaan. Tuo tuska kiinni saa. Suruhuntu sinään, se 5 vuotta sitten sai hengittää.
Sut joutsen laulu silloin sai itkemään, sai itkemään. Tahtoisit olla niin kuin silloinkin, kun peityit huntuun valkoiseen. Se on jo jäänyt ajan jalkoihin, niin kuin sinäkin. Ta-da-da-da-da-da-da-da. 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 Mä tahtoisin yrittää, mä että silloin joen pinnalle jään. Kun joen tulvivan mä uopistaan näen, joen tulvivan näen. Nuo naiset marketeissa kärryineen ja miehet kantavaareissaan. Nuoruuden lähteestä kai haaveilee ja tuska laimenee tai miten vaan. Taas hetken lähempänä kuolemaa, ei haidu tuska milloinkaan. Tuo tuska laulun tämän kirjoittaa, tuo tuska kiinni saa kenet vaan. Tuo tuska kiinni saa kenet vain haluaa. Itsekin olen Porista, niin ymmärrän kyllä Jussi Hakkulisen pointin ja sillä tavalla mulla oli se sama täti, josta mäkin ajattelin, että siinä se vanhainkodissa on ja onkohan sen elämällä mitään arvoa, mutta siinä on tämä kuitenkin, että kun rupeaa muiden ihmisten elämää tuolla tavalla, niin kuin Jussikin tuossa kuitenkin sanoi, että ehkä sääliäni kaipaa, ehkä siinä nyt kuitenkin oli se että anna nyt kloppi mun päättää itse elämänlaadustani. Ja tämä on siis tullut myöskin monta kertaa David Benataria vastaan. Ihmisten pitää sitten saada päättää. Ja toki päättävätkin. Mä sitten taas, nyt mennään sinne mun armeijavuosiin, niin siellä sitten taas mä olin edennyt ja olen Pääskyvuoren varuskunnassa toisessa erillisessä viestikomppaniassa. Nuorena luutnanttina päivystävänä upseerina on tylsää eikä ole mitään tekemistä ja mä katson ympärille, että tältäkö tämä mun maailmani nyt näyttää. Niin tässä on sitten subjektiivinen näkemys siitä, että ei se elämä nyt ja niin edespäin. This is your life and nobody's going to change it. It's everything you have done. It's everything you will do. Change it. Sign the same old papers. Do the same old things. And the pain gets to you and you don't even know what you're missing. Take a train, take an airplane. Take a boat, it's all the same. Before the pain gets to you and you don't even know what you're missing. This is your life and nobody's going to change it. It's everything you have done. It's everything you will do. Change it. It's killing you softly. It's hanging you tight. And the pain gets to you and you don't even know what you're missing. This is your life. This is your life. This is your life. Niin, että mulla oli sitten 23-vuotiaana nuorena upseerina tommoinen näkemys elämästäni, niin että siinä nyt mennään kuitenkin siitä David Benatarista yksi paremmaksi, että mä puhun nyt vain itsestäni enkä muista.
Tämä seuraava systeemi, mikä antinatalistille tulee vastaan, että nyt jos joku tulee vakuuttuneeksi siitä, että elämä on pahaa, siis se on joko objektiivisesti se tuska saa kenet tahansa kiinni, niin kuin Jussi laulu, tai sitten se on sillä tavalla pahaa, kun sillä kaverilla siellä Pääskyvuoren varuskunnassa, niin sitten tulee tämä se kysymys, ei sitä muuten voi esittää muuta kuin, että miksi et sitten tapa ittees? Koska siinähän se on sillä tavalla, että ei täällä ketään niin kuin pakoteta olemaan ja muuta. Antinatalistikollegoilla kuitenkin niin lähtee aika usein sitten semmoinen liikkeelle tästä, että ylmeitä vähän pakotetaan. Että kun tänne kerran on syntynyt, niin sen jälkeen on aika kova homma ennen kuin uskaltaa tehdä mitään sen asian hyväksi ja muuta semmoista. Puhumattakaan siitä, että ei itsemurhista pitäisi puhua millään tavalla muutenkaan ja muuta semmoista. Mulla on hiukan toisenlainen suhtautuminen asioihin. Mä aina otan tämmöiset kysymykset niin vakavasti, kirjaimellisesti. Ja mä otin tämän kysymyksen, että minkään takia. Miksi Matti, jos kerran se nyt on noin surkeita, niin miksi et sä tapa itseäsi? Ja mä päädyin mutkan kautta, moraalifilosofille helppo aina tehdä kaikki tämmöisiä. Mä päädyin siihen, että mä teen sitä teidän takia, se on muiden takia, ja mä jään henkiin. Nyt mä otan juuri huikat. Ja mä lähdin liikkeelle semmoisesta systeemistä, kirjoitin siitä tieteellisen artikkelinkin, jossa lähdettiin siitä, että elämä voi olla just hyvää, mutta mitä sitten, jos tulisi tämmöinen kuvitteellinen esimerkki, semmoinen tyyppi, joka on kaikki voipa ja johon mä luotan ihan täydellisesti, joka on täysin luotettava, niin tarjoaisi mulle tämmöistä, että sano vaan sana tai paina nappulaa, niin sä pääset tästä suoraan pois. Siis sillä tavalla, että mun tietoisuuteni häviäisi. Nyt jos mä hänkytän siihen, no mitä muut sitten, että mitä jos joku tykkää musta tai haluaisi, että mä olen tässä tai mun täytyisi tehdä työni tai jotain muuta semmoista, niin mä olento sanoo, että ei mitään hätää niistä, että ne hoituu kyllä. Että tänne jää tämmöinen fyysinen avatar, voi muuten olla, että se on jo täällä, ja se tekee kaiken sen, mitä sun oli tarkoitus tehdä tässä maailmassa. Kysymys on vaan siitä, että se, mitä sun näkyy oleva ongelmat on niin kuin tietoisuuden ja tajuisuuden ja tuntevuuden suhteen, niin se vaan menee pois ja sitä ei koskaan tulemaan. Ja siinä artikkelissa niin mä kutsuin sitä tarjoukseksi, josta mä en voi kieltäytyä, offer I couldn't refuse, ja enkä oikeastaan voikaan. Toki mä tein sitten siitä laulun. Blues. I've had my dues. I have no blues. Got all my dues. Then why am I not happy? Why this offer I couldn't refuse? Life is no thrill compared to nil. Life is no thrill, it's worse than nil. So draw the right conclusion, let there be still. So end it all, answer the call. So end it all, and heed your call. Go drift into oblivion, wouldn't that be all? But there are others, they are in need. Yes, there are others,
I must concede. I must just take the bullet then embrace the bleak. Jonka jälkeen, tämän mä julkaisin 2-3 vuotta sitten, jonka jälkeen mä rupesin miettimään, että hei Matti, ihan tosissaan, mennäänkö mennä kertomaan ihmisille, että teidän takia, koska teillä sattuu olemaan jotain tarpeita mun suhteen, niin sen takia kovin jaloa Matti, tosi hyvin varmaan menee läpi, ihan niin kuin noi Davidinkin jutut. Niin että mä niin kuin hienonsin asioita. Mutta joka tapauksessa mä olin hienontanut asioita niin jo aikaisemminkin sillä tavalla, että jo vuonna 2004 mä olin esittänyt oman antinatalismiperusteluni Journal of Medical Ethicsissa artikkelissa, jonka nimi, varsin epätodennäköinen nimi oli A Rational Cure for Pre-Reproductive Stress Syndrome. Mä olin juuri oppinut, että tuommoiset sitaatiot on akateemisille ihmisille tärkeitä. On siis tärkeää, että muut ihmiset lainaa sitä, mitä olen itse kirjoittanut. Mä päätin, että mä kirjoitan semmoisen sitaation magneetin. Tämä pitäisi mennä sillä tavalla. Mä väitän, että halu lisääntyä, niin se on sairaus, ja sen voi rationaalisesti hoitaa sillä, että puhutaan niiden ihmisten kanssa. Ja todetaan vaan, että joo, ei teidän niitä lapsia tarvitse oikeastaan saadakaan. Kirjoitin jutun, lähetin sen maailman ehkä 10 parhaan lääketieteellisen lehden joukossa oleva New England Journal of Medicine ja kysyin, että menisikö tämä läpi. Sieltä tuli toimittajalta nopea, mutta ystävällinen vastaus. Se oli kirje. Muistatteko semmoinen paperilappu, mihin oli kirjoitettu ja mihin se oli kirjoittanut nimensä alle, jossa sanottiin, että kiitos tohtori Häyry, mutta tämä ei ole aivan meidän lukijakuntamme alaa. Niin, että me ei sitten päästy yhteisymmärrykseen. Onneksi minulla oli kavereita Journal of Medical Ethics, ne julkaisi sen, ja sen jälkeen mut on tunnettu sitten riskiargumentin esittäjänä antinatalismille. Siinä itse asiassa mä esitin 2 tavalla sen systeemin. Nyt jos meillä ei vielä ole mitään lasta ja me ajatellaan hankkia sitä, niin joka tapauksessa, ja jos se tulee tähän maailmaan, niin sillä tulee olemaan jotain tuskaa elämässä jossain vaiheessa. Ja nyt jos me ollaan negatiivisia utilitaristeja, ja mä kerroin mitä se oli tuossa aikaisemmin, niin eihän me sitä saada tehdä, koska me aiheutetaan se tuska siellä. No siihen on sanottu suurin piirtein aina vaan sitä, että ei se nyt höpölöpömatti, että se on elämä on täynnä kaiken näköistä tuommoista systeemiä, et sä voi siitä nyt mitään filosofiaa tehdä. Sitten toinen oli tämmöinen, siihen aikaan puhuttiin ties mistä geenitesteistä ja muuta semmoista, saako saada loppuun semmoisen lapsen, jolla olisi joku kauhea tauti tai vaiva tai hirveän kauhea elämä. Ja aika lailla konsensus oli, että sitä ei saisi tehdä elämään. Niin mä sanoin, että hei, siellä on aina pieni chanssi kuitenkin, että se voi tapahtua. Niin, että sen riskin takia, niin mitä jos nyt ei hankittaisikaan sitä lasta. Johon sitten, ja siis kun mä puhun hirveästä elämästä, niin tässä ei nyt ole mikään kromosomilipsahdus tai mikään muu semmoinen, vaan niin nyt puhutaan hirveästä elämästä. Kuvitelkaa itse mielessänne, mikä on hirveä elämä ja silloin olisi se. No, joka tapauksessa siihen vastaväitteenä on se, että toi nyt sitten taas on niin epätodennäköistä, että ei se nyt tolla jo. No, historian sivut kääntyy eteenpäin. Muun ottaa yhteyttä Chicagosta The Exploring Antinatalism podcastin pitäjä Amanda Sukenik, jonka kanssa meille tulee juttua 3 vuotta sitten tämä tapahtui. Me tullaan juttuun ja kirjoitetaan lopulta kirjakin aiheesta, jonka nimi on Antinatalism, Antti sanoi sen, Antinatalism, Extinction and the End of Procreative Self-Corruption. Kaiken näköisiä nimiä sitä tulee keksineeksi, mutta tämä on suomeksi vielä parempi. Antinatalismi, joka nyt ei tarkoita mitään, sukupuutto ja lisääntymistä koskevan itseturmelluksen loppu. Ja siis masturbaatiosta ei ole kysymys, vaikka suomeksi sieltä kuulostaakin, no joka tapauksessa. Siinä me kehitettiin riskiargumenttia pitemmälle ja yhdistettiin ne hyvät puolet noista, mikä on varmaa ja sitten mikä on riittävän pahaa. Keksimällä, että me voidaan mennä yli ajan ja iteroida tätä, eli siis toistaa tätä tulevaisuuteen. Nyt jos me hankitaan tässä tämä jälkikasvu, niin sillä voi elämä mennä ihan hyvin. Ja sitten
senkin lapsilla voi elämä mennä hyvin, ja sen lapsilla, ja sen lapsilla, ja sen lapsilla. Mutta loppujen lopuksi kuitenkin tullaan siihen, että jollakulla siellä jää se mustapekka käteen, ja sen elämä tulee olemaan kauheata. Ja se on, mitä me Amanda Sukenikin kanssa kutsuttiin omelaslapseksi. Omelas, ne, jotka kävelivät pois Omelasista, on Ursula Le Guinin pieni tieteisnovelli, jossa kerrotaan tarina Omelas-nimisestä kaupungista. Siellä on kaikki onnellisia, kaikki on tosi hienosti ja teollisuus pelaa ja lehmät lypsää ja ties mitä ja aurinko paistaa aina. Mutta siinä on se pikkujuttu, että mitään tätä ei olisi, ellei ne pitäisi pimeässä kellarissa yksin kylmissään, nälkäisenä ja hädissään yhtä lasta. Ja siis Omelasin kaupungin hyvinvointi on siitä kiinni, että se lapsi on siellä kellarissa yksin kylmissään, hädissään, pimeässä. Nyt siinä Ursula Le Guinin novellissa niin osa, niin kuin nimi sanoo, niin osa kävelee pois siitä kaupungista. Ihmisillä kerrotaan tämän lapsen olemassaolosta. Heti kun niistä tulee riittävän ikäisiä, niin se lapsi joko näytetään tai sen olemassaolosta kerrotaan. Mutta useimmat toteaa, että huono homma, mutta jatkaa silti elämänsä niin kuin ennenkin. Ja toiset kävelee sieltä pois. Tästä sitten me tehtiin Amandan kanssa lauluja ja tämä on yksi niistä. In the dark underneath, I'm the child they hold beneath. Post away from the world's sweet song, from womb to doom, I don't belong. Oh, Melas, city of delight, but for me it's endless night, a burden born, a hidden stain in the shadow I'll remain. Every constructive eruption leads to collective seduction, but I'll create a destructive disruption and one day end this procreative corruption. So my friend, let the cycle end. No more pain, this we must defend. No more Omelas, just walk away. There is no need for another day. To those who dare, to those who care, why perpetuate this despair? Ja jos kaikki on pyyhkinyt jo poskiltaan kaiken ylimääräisen suolaisen veden, niin sitten tässä tulee seuraava ongelma tässä mun tarinassani. Ja se on nyt tämä. Et nyt kun mä olen niin taidokkaasti todistanut sen, että mitään lapsia ei koskaan milloinkaan tänne maailmaan ei pitäisi saada, niin vaikka jotkut on hiukan sitä mieltä, että voisihan tässä jotain väestökontrollia ja mitä muuta olla, niin hetkinen seis, come on, tämän tarkoituksena oli se, että meillä on väestökontrollia, ettei tuhota tätä planeettaa ja sitten se planeetta on meille elävä myöhemminkin ja muuta semmoista. Et Matti, sä oot menossa nyt hiukka liian pitkälle. No, Matti oli 15 vuotta sitten tässä sillä tavalla, että suurin piirtein noilla tienoilla ja siellä on aika moni pehmeämpi antinatalisti nykyäänkin, muun muassa Les Unite, joka 90-luvun alussa perusti Voluntary Human Extinction Movementin sen takia, että ihmiset vois mennä pois ja jättää luonnolle tilaa. No, me ei edes haluttaisi, että kaikki ihmiset menee pois. Niin joka tapauksessa, niin 15 vuotta sitten mä näin televisiosta ohjelman punk-bändeistä, ja punk-bändit tietysti lauloi maailman pelastamisesta ja tuhoamisesta ja muusta. Olikohan se nimi Arachnofobia, eli hämähäkki kammo, mutta joka tapauksessa mä ajattelin, että kyllä mäkin tuommoisen laulun osaan tehdä. Ja kirjoitin sitten tämmöisen.
I don't know what you can say about globalization. All I see and all I hear is rationalization. What you see is what you get, they say, but I wonder. I can see it in the air, the lightning and the thunder. I don't know what's going on and I'm not sure I care. If you're brought into this life with poor consideration, there's no hope that you will see much emancipation. New one will be made by test tube fertilization. She'll be made to pay your debt, your supererogation. I don't know what's going on and I'm not sure I care. The world may well be choking in its deforestation, toxic waste, pollution, hunger, overpopulation. Justice but a dream, a kind of mental masturbation. This can only lead to utter pacification. You know what's going on and I'm not sure I care. I don't see much lasting hope in my situation. I don't want to live in torpid anticipation. Everything will be alright, they say, but I wonder. I can feel it in the air, the lightning and the thunder. I don't know what's going on and I'm not sure I care. I'm not sure what's going on and I'm not sure I care. I'm not sure I care. Niin, että silloin mä olin vielä kovasti pelastamassa palloa nähtävästi. Ensimmäisen musiikintekolaitteensa siinä. Niin siis tämä oli, kun se 23-vuotias oli niin kuin itsestään kiinnostunut, niin sentään 53-vuotiaana mä olin jo päässyt siihen kohtaan, että mä ajattelin muutakin maailmaa ja maailmaa ja metsätuhoa ja muita näitä tämmöisiä systeemeitä. Mutta sitten kun ensimmäinen musiikintekovehje oli ostettu, niin sitten niitä piti ostaa lisää ja yksi asia johti toiseen ja mä rupesin kirjoittamaan filosofisia rock-oopperoita tietenkin, mitä nyt ihminen muutakaan tekisi. Ja toisessa niistä niin mä kerron sitten tarinan orkidista. Tämä on Tolkien pohjainen niin, että oikeasti orkidin pohjana on örkit, mutta nämä on maailman kaunein ihastuttavin soturikansa ja niiden soturikuningatar on nimeltään myöskin orkid. Ja se on niin kuin lipsauttamalla hiukan saanut tämän sukunsa aikaiseksi, niin ne on nyt siinä, mutta ne pitää saada pois, niin kuin se yrittää saada aikaan sukupuuttoa. Tässä puolivälissä sitä orkid-oopperaa, niin se laulaa Dreamless Nightista. Suomeksi kääntyy vaan huonosti. Uneton yö, mutta silloin on semmoinen olo, että kieriskelee vaan. Mutta siis semmoinen yö, mikä on ihan musta, missä ei ole mitään. Ja tällainen orkid siellä laulelle. Ja orkid on nyt siis jo syleilemässä maailmojen tuhoon. I knew when the ravens came that this would never end, and I sensed without knowing life is hard to mend. You can start a trail of vengeance, you can set yourself a goal, but you may find as you reach it, you have lost your soul. Time after time, year after year, the heart of the beast keeps calling. Take your best choice, make your mistakes, the deeper you'll find you're falling. It's not over until you have been it all. Give me darkness, give me silence within.
You can start a trail of vengeance, you can set yourself that goal, but you may find as you reach it, you have lost your soul. Time after time, year after year, the heart of the beast keeps calling. Take your best choice, make your mistakes, the deeper you'll find you're falling. Dreamless, dreamless, dreamless night. Kiitoksia. Joten siis antinatalismista me päästiin siihen, että mutta sen kanssahan tulee extinktio. Matti Vuosimallia 2010 oli sanonut, että ei semmoista saisi tulla. Matti Vuosimallia 2018 sanoi, että semmoinen sai tulla. Edelleen en tiedä, missä Matti nykyään on. Se on niin montaa mieltä kaikista asioista. Ja sillä tavalla me tullaan sitten siihen, että jos täältä nyt otetaan kaikki pois. Tämä oli tuosta 125 vuotta sitten, 1900-2000-luvun vaihteessa, niin filosofit aika mietti tämmöisiä asioita. Siellä oli takana ties mikä saksalainen idealismi ja postidealismi, jossa oli pessimistejä ja muuta, mutta ihan muutkin niin jutteli kovasti siitä, että olisiko se nyt arvokkaampaa, että olisi semmoinen maailma, missä on ihmisiä, vai semmoinen, missä ei olisi ihmisiä? Olisiko se arvokkaampi semmoinen maailma, missä olisi taidetta tai jossa ei olisi taidetta? Olisiko se arvokkaampi semmoinen maailma, missä olisi kaikesta irrallaan mielihyvää, mutta ei olisi mielihyvää? Että se rupesi menemään hiukan sillä tavalla. Taikatupakan puolelle jo nämä systeemit, mutta joka tapauksessa niin siellä oltiin kohtuullisen välinpitämättömiä sen suhteen, että mitä jos tällä kaikella onkin merkitys tai tarkoitus. Ja se merkitys on tullut tässä viime vuosina kovasti uudestaan esille. Ja totta kai meidän S. Albert Kivisellä oli siihen myöskin sanottavaa. Olevainen suuri on arvoitus, siitä paljoa emme voi tietää. Mikä kaiken on pohja ja tarkoitus, vai turhaako elämämme lietää? Perimmäisiltä pulmilta ihminen ei saada voi konsanaan rauhaa. Henkiainettako on vai aina aineeton, kuka tietäisi sen? Vaan henki, jos yksin ois todellinen ja ainevarjo vain heikko, niin näistyisi systeemi suomalainen, partakallen väistyisi peikko. Niin tiede ja viisaus kiistaton materialismin nyt murtaa. Oppi kristillinen, pyhä mystillinen, jälleen kirkas on. Veronmaksaja äärellä olemisen vain pohtikoon tarkoitustansa. Jäi tehtävän onneksi ikuisen, näin pysyy kurissa kansa. Da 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 di da di da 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 di di di. Verot kirkolle toi, sodat käydä, se voi luottaa johtajan. Puuttuvat säkeet puuttuvat myöskin S. Albertin klassisesta levytyksestä, jonka ansiosta niin tämän sinänsä kyllikkivalssin opetteleminen noilla sanoilla on vaikeaa, kun on 40 vuotta ollut päässä. Se S. Albert Kivisen erittäin voimakas tulkinta, ne tietää, jotka on sen kuullut. Se on voimakas tulkinta ja siitä on vaikea mennä ohi. Mutta melko lailla pääsi siitä ohi tällä kertaa. Noin joka tapauksessa. Merkitys, tarkoitus. Joo, sillä lailla. Me käytiin Amanda Sukenikin kanssa siinä kirjassa niin läpi systeemit. Ja tämä onkin kiinnostavaa filosofian kannalta. Koska ajatus siitä, että
tällä ei olisi mitään merkitystä, niin se ei suinkaan ole mikään uusi. Se on ollut länsimaisessa kulttuurissa ainakin 600-luvulta ennen ajanlaskun alkua, jolloin Sofokles jossain näytelmässään esitti hahmon Silenos. Silenos on jumala ja viinijumala, orgiajumala, tai vietti elämänsä orgioissa ja sitten toipumassa niistä orgioista ja muuta semmoista. Ja opetti hyvin Dionysoksenkin sitten näihin systeemeihin. Kuningas Midas, se joka muutti kaiken kullaksi kosketuksellaan, niin sai kerran ilmeisesti krapulapäivänä Silenuksen vangiksi ja laittoi sen vastaamaan kysymykseen, johon halusi vastauksia, joka oli se, että mikä on ihmiselle parasta. Ja siinä krapulahoureissaan sitten ensin kiemureltuaan aikansa, niin Silenus sanoi, että voi ihmislapsi, kun sun täytyy tuommoista kysyä, et halua kuitenkaan kuulla. Mutta parasta, mitä meille voisi tapahtua, vaikka sitä ei enää voikaan tapahtua, on, että meitä ei koskaan olisi tullut olemaan olemassa. Better never to have been, sanoi Silenus. Ja sitten, jos nyt tänne jostain onnettomuudesta on jouduttu, niin päästään ainakin pois mahdollisimman pian. Tällä lailla. Ja niillä nuoteilla mentiin sitten jokunen vuosisata sillä tavalla, että kreikkalainen pessimismi, antiikin kreikkalainen pessimismi, jos olette kuullut, niin se tulee tästä. Siellä oli sitten monenlaista jengiä. Vanhat jumalat ei oikein enää kiinnostanut, niin siellä muun muassa Demokritos atomioppeineen niin oli aika voimakas tekijä sillä tavalla, kun sanoi, että kaikki on vaan atomien erittäin pienten kuivien kappaleiden liikettä tyhjiössä. Tämä jumalia ei ole, tai jos niitä on, niin ne on tehty niistä samoista pienistä kuivista kappaleista, jotka liikkuu tyhjiössä. Ja sitten Epikuros sen jälkeen meni vielä sanomaan, että ja kaiken lisäksi ne asuu jossain muussa ulottuvuudessa, kun meni, että ei niistä kannata olla niin huolissaan. Niin, että tässä on nyt, kun ne oli ollut vähän niin kuin merkityksenantajia, että oi Zeus, näytä merkitykseni. Mutta tämä homma rupesi niin kuin lahoamaan käsistä. Demokritoksella oli nimenomaan antinatalismiin liittyen niin mielenkiintoinen käsitys, koska hän sanoi, että ei kannata hankkia lapsia. Vau, sanoo mun antinatalistikollega, tämmöinen systeemi. Hiukan raaputtaa, niin se sanoi itse asiassa, että ei kannata hankkia omia lapsia, mutta hän esittää kyllä riskiargumentin, koska koskaan ei tiedä, millaisia mänttejä niistä tulee. Sen takia on parempi ottaa kavereiden lapsia, koska silloin ainakin pystyy näkemään jo, että mihin ne on menossa, ja ottaa semmoisia, jotka itseä miellyttää. Homma. Mielenkiintoisesti tämä on länsimaisen filosofian historian kannalta erittäin tärkeä huomio, koska Platon esitti ratkaisun sitä vastaan sitten valtioteoksessaan. Pyöritellään näitä historiankirjoja hiukan eteenpäin, Demokritos tulee eteenpäin, ja sitten siellä on tosiaan Platon, joka joko lainaa Sokratesta tai ei. Jutuissa. Mutta joka tapauksessa niin Platonilla on sekä tarina siitä, mikä antaa meidän elämälle merkityksen, että sitten vastaus tuo Demokritoksen ongelmaan. Ja se vastaus on niin kuin jokainen valtionsa lukenut tietää, on lasten yhteiskasvatus. Siis se, että lapsia voi kyllä saada, mutta ensinnäkin niitä saa ainoastaan ne, jotka kylävanhimmat, lisääntymisspesialisti, viranomaiset on antanut luvan lapsen hankintaan. Ja sittenkin, kun ne saa sen lapsen, niin se otetaan saman tien pois ja viedään valtion kouluun. Ja vanhemmat ei tiedä, ketkä niiden lapsia ja niin edespäin. Ja Demokritoksen huoli meni sillä pois, joten Platon meni vastaamaan siihen. Sitten se toinen merkityskysymys. Platon mietti tätä nyt oikein kunnolla ja siinä meni sitten oikein kunnolla taikatupakkaa, että se pääsi tähän systeemiin. Platonin tarina edelleenkin valtiossa niin on tämä. Yhdelle semmoiselle luojajumalalle tai käsityöläisjumalalle, demiurgille, niin annettiin tehtäväksi luoda maailma. Ei luoda oikeastaan, ei se mitään tyhjästä tee, vaan niin kuin materiaaleista, mitkä sille annettiin. Tehtävä, että tossa on tee maailma. Demiurgi teki työtä käskettyä ja ryhtyi tekemään maailmaa. Hänen mielestään nuo tähdet ja planeetat ja taivas, niin ne on niin komiaa, että tehdään parhaista materiaalista ensin kaikki ne. Niin, että hän teki ensin ne, ja paras materiaali oli mennyt siihen mennessä, kun päästiin niin kuin maan päälle ja varsinkin ihmisten tekemiseen. Niin, että oli vähän heikkolaatuista kamaa siinä vaiheessa, niin että ihmisistä ei tullut kauhean hyviä.
Mutta nyt aika parantaa haavat, niin Demiurgi ajatteli, että tehdään tästä nyt tämmöinen systeemi, että ne saa niinku itse kanssa tehdä jotain itsensä hyväksi. Ja Demiurgi teki sen tälleen, että jokainen ihminen aloittaa sieluna elämänsä omalta tähdeltään. Siellä eletään omalla tähdellä, ollaan vähän epätäydellisiä ja sillä Demiurgi ei mahda mitään. Mutta sitten me tullaan sieltä maan päälle. Ja kun me tullaan maan päälle, niin me ollaan aika niin kuin sekaisin aluksi, koska painovoima niin kuin litistää meidän sielun, niin ettei me pystytä edes puhumaan aluksi. Mutta me opitaan sitten vähitellen puhumaan ja juttelemaan ja tulemaan toimeen ihmisten kanssa. Ja jos me tehdään se hyvin, ja jos meistä tulee oikeudenmukaisia, joka Platonille tarkoittaa sitä, että meidän 3 sielun osaa, meidän tunne, järki ja halu on harmoniassa, niin sitten me päästään kuolemamme jälkeen, jos me kuollaan tässä tilassa. Tämä on vähän epäselvempi kohta, että pitäisi just nyt. Mutta joka tapauksessa, niin jos siinä tilassa kuolee oikeudenmukaisena, pääsee takaisin sinne kotitähdelleen, tällä kertaa täydellisen pyöreänä. Pyöreä on täydellisen muoto. Täydellisen pyöreänä pääsee sinne takaisin ja sitten voi kontemploida maailmankaikeutta ikuisuuden. Joka sekin nyt on tietysti semmoinen kohta, että kontemploida Joo. No, joka tapauksessa se nyt oli Platonin mielestä hyvä ajatus ja muuta semmoista, mutta näin se meni. Tämä tarinahan sitten toistui moneen kertaan sillä tavalla, että sieltä tuli sitten epikurolaiset, jotka sanoivat, että ei se noin, että ollaan vaan kivoja toisillemme, ja stoalaiset, jotka tuli ja sanoivat, että ei se noin, ollaan tyyniä ja rauhallisia ja kivoja toisillemme. Mutta siihen tuli aina joku iski vastaan ja takaisin. Sieltä tuli sitten myöskin semmoinen, jonka luuli säkkiseltään olevan suoraan pronatalistinen, mutta joka oli aluksi antinatalistinen, semmoinen kristinuskoksi kutsuttu systeemi, joka tuli jostain sieltä itäisistä Rooman ja Kreikan osista ja sitten valtasi alaa ja muuta. Siellä varhaiset sektit, gnostilaiset ja mitä siellä nyt oli, manikealaiset ei ollut ja kristittyjä, mutta gnostilaiset oli, niin ne oli sitä mieltä, että nyt nähkää, ihan otetaan tämä loogisesti. Kun kerran Jeesuksen toinen tuleminen tulee kuitenkin tässä meidän elinaikana, eli siis aika pian. Ja koska kirjoitettu on, että lopun ajat ovat kauheat, niin hiittäkö tässä nyt sitten ruveta raskaaksi ja ruveta tekemään pieniä lapsia, että sehän on hirveän julmaa niille lapsille ja raskaana oleville naisille ja kaikille tämä systeemi. Ja sitten siihen meni kaikkia lihahimoa väärin ja muuta semmoista, niin että lopulta niistä tuli myöskin vegaaneja, mutta kirkko ne nujersi sitten loppujen lopuksi ja muuta. Mutta siis kirkolla oli vähän aikaa aika kova hätä niiden kanssa sillä tavalla, mitä hiittä me noille nyt tehdään, kun ei ne edes meinaa lisääntyä. Ja nepäs laitto sitten, mä en ole ihan varma, että tapahtuuko tämä virallisesti näin, mutta mun käsitykseni on se, että ne kutsuu Augustinuksen hipposta ja sanoo, että Augustinus, sulku on manikealaista taustaa ja sulle ei oikein hyvin me muutenkaan, sut voidaan listiä koska tahansa, niin mitäs jos kirjoittaisit semmoisen puolustuspuheen tälle lapsen saamiselle ja muulle, että lähtökohdaksi tuolta vaikka toi Paavo oli parempi naida kuin palaa systeemi, jota nyt oli tulkittu sille ja muulla tavalla. No Augustinus teki työtä käskettyä ja esitti suurin piirtein juuri sen tarinan, mitä mä kerroin Platonin kertomana, se demiurgisysteemi. Tällä kertaa siinä on vain Jumala, joka tekee ihmiset. Tällä kertaa se on sillä hyvä, että se laittaa ihmiset niin, ettei se ihan määrää, mitä ne tekee, niin se antaa niille vapaan tahdon. No pielehän se menee, kun ne siellä paratiisissa ne joko harrastaa seksiä tai saa väärää tietoa, mutta mitä tahansa ne tekeekään, niin se menee siellä pieleen. Nyt me ollaan determinoituja, bla bla bla. Joka tapauksessa tämä Platonin tarina toistui siellä. Sitten kelataan länsimaisen filosofian historiaa eteenpäin. Sieltä tulee renessanssi, tulee Tuomas Akvinolainen, joka toistaa tämän systeemin taas. Sitten tulee, mikä siellä on valistus. Sitten tulee Leibniz, joka sanoo, että asiat on parhaalla mahdollisella tavalla, parhaassa mahdollisessa maailmassa. Vasta tehdä sitä kirjaa mä tajusin sen, että parhaalla mahdollisella tavalla ei välttämättä ole lainkaan hyvin. Siis miettikää sitä. Parhaalla mahdollisella tavallahan voi, jos on hirveästä melko hirveäseen vaihtoehtoon, niin se melko hirveä. Hän on paras niistä vaihtoehdoista. Niin ei se tarvitse yhtään olla hyvä. Vau, kaikkea sitä oppii sillä tavalla. Piti lukea Voltairen Candide ja ajatella se ihan väärin. No, joka tapauksessa, näillä mennään. Mutta siis filosofia, kun ollaan, ne tekin tiedätte, että A.N. Whitehead-niminen loogikko tuolla Englannissa 100 jotain vuotta sitten, niin sanoi, että länsimaisen filosofian historia on alanootteja Platonin filosofiaan. Ja nyt, kun te olette kuullut sen, että Platonin filosofia taas oli alanootti antinatalismiin,
Niin, halleluja, koko länsimaisen filosofian historia on pelkkää kommentaaria antinatalismiin. Tässä vaiheessa sulka pyyhkäisee tuosta, kun mä kumarran tässä välissä. No, mä tykkään kanssa, hieno tarina. Semmoinen me esitettiin siellä sitten ja näin. Mutta nyt sitten konsulttifilosofia on toinen systeemi. Toi oli se isot filosofit ei enää sit sano tuon merkitystä. Mutta konsultti sanoi, että sä voit rakentaa sen merkityksen. Vau, tehdään silleen. Mä otan 2 esimerkkiä siitä, miten sitä rakennetaan, sitä merkitystä. Ensin semmoinen, mitä en tiedä hyväksytäänkö, ja sitten toinen, mikä menee toiseen suuntaan. Hetki. Tässä ensimmäinen on vuodelta 1933 ja yhtyeen nimi on Mississippi Shakes. Worked all the summer and all the fall, just trying to find my little all and all. But now she's gone, I don't worry. I'm sitting on top of the world. It was the spring, one summer day, that when she left me, she's gone to stay. But now she's gone, I don't worry. I'm sitting on top of the world. Don't you come out running, holding out your hand. Can't get me a woman, soon as you get the man. And now she's gone, I don't worry. I'm sitting on top of the world. Ta da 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 da. It have been days I didn't know your name. Why should I worry and pray in vain? But now she's gone, I don't worry. I'm sitting on top of the world. Go to the station down by the yard. Go get me a freight train. Work's done, got hard. But now she's gone, I don't worry. I'm sitting on top of the world. Those lonesome days, they have gone by. Why should you beg me and say goodbye? But now she's gone, I don't worry. I'm sitting on top of the world. Ja siis 10 pistettä ja kaikki mahdolliset merkit Mississippi Shakesin lyrisistille ja muuten sanotaan, että tämä on valtava resilienssin osoitus sillä tavalla. Nainen jätti, ei löytynyt koko kesänä eikä syksynä. Tein töitä niska limmassa, työtkin loppu. Ei se koskaan sieltä tule takaisin. Nyt täytyy mennä rahtijunaan ja mennä seuraavaan paikkaan etsimään töitä. Mutta top of the world. Sitting on top of the world. Tässä sitä kuitenkin maailman huipulla. Että kyllä joo, hyvä meininki ja muuta. Mutta ehkä nyt ei kaikille kannata sillä tavalla, että ei me viranomaisluukkuun perusteta. Joo, ota vaan se Mississippi Shakes asenne ja kyllä tämä tästä hyväksi kääntyy. Ja siis meillä on tietysti tämä, että ilkeämmät ihmiset, niin kuin minä esimerkiksi, niin taas on nähnyt asian toisin. Nyt palataan viimeisen kerran sinne Pääskyvuoren varuskuntaan. Mä olen taas luultavasti päivystävänä upseerina. Me tullaan nimittäin siihen systeemiin, että nythän perhe voisi antaa sen merkityksen. Usein sanotaan, että ei se nyt, me Amadan kanssa puhutaan siinä kirjassa, mutta mä vastaan siihen nyt vuoden 80 kappaleellani, jonka nimi on Lähiö. Sä asut rivitalossa puiston laidalla. Vaimoinesi ja kaksine kauniinen lapsinesi. Pihalla on talli Volvollasi. Vaimon ostosmini seisoo pihapuun alla.
sä pelaat squashia lounastunnilla. Tuula lukee juorulehteä kampaajalla. Tule valmiiksi ja hakee lapset koulun joulujuhlasta. Petellä oli 6 todistuksessa. Kotona sun tuloasi jo odotetaan. Lapset menee pois ja Tuula haukut saa. Saat menestyvä mies, ei sua voi aina kaikesta syyttää. Tuula nyt ei tee muutenkaan yhtään mitään. Ja sä saat kuulla, jos saat menevä mies, sut huomataan. Varsinkin taas firman pikkujouluissa. Sinne jäi Tuula tänäkin vuonna itkemään. Kun sä saatoit sen konttoritytön kotiin. Ilta hiljenee ja lapset menee nukkumaan. Valot himmenee ja tieno rauhan saa. Tuula katsoo TV-tuolistaan merilinjaa. Ja sä seisot puistossa koiran kanssa, jonka lapset halus kesällä. Niin, että ottaa kuka tahansa tuon sitten millä tahansa tavalla, niin joka tapauksessa nyt oli yksi näkemys, yhden tyypin näkemys näistä asioista. Ja siis tämän vuoden 1980 Matin kysymys on, että tuonko takia se omelaslapsi nyt sitten pitää riskeerata sillä tavalla, että tuotetaan tuommoinen nilkki, kun se Matti pettää firman pikkujoulu. Voiko haavata se vielä? Pettää firmoja pikkujouluissa ja on muutenkin niin kuin aika ikävä ihminen ja muuta. Mutta sitähän voisi kuvitella tämmöisessä vaiheessa jo, että mä olen joku pessimisti tai joku muu semmoinen. Mä en ole pessimisti lainkaan. Toi David Benatar on pessimisti niin kuin tuplasti. Se on, ja aika moni antinatalisti itse asiassa on. Ne on sitä mieltä, että elämä on pahaa, hyi olkoon, pitäisi päästä pois, mutta kuolemakin on pahaa. Ei pääse edes pois. Ja sitten niillä on tämä saksalaisen idealismin ja postidealismin dilemma, että ei oikein suo siellä vetellä täällä ja mitään ei oikein voi tehdä. Aika moni antinatalisti menee siihen ja jättää sen kuolemanpelon pois. On niin kuin epikurolaisia hedonisteja toteavaa, että kun kuolema on, niin meitä ei ole, kun me ollaan, niin kuolema ei ole. Mennään sillä ja siihen päästään hyvin. Niillä tulee sitten hiukan vastaan se, että miksei sitä itsaria sitten ja bla bla. No niin, mutta ei tässä nyt tarvitse jokaiseen antinatalisminkaan ongelmaan mennä. Kyllä niitä riittää siellä vallan mainiosti ja muuta semmoista. Itse mä olen ihan optimisti sillä tavalla, että kyllä elämällä on omat puolensa ja muuta semmoista, mutta kun on se mahdollisuus siihen huonoon elämään, niin sen takia mä nyt en tuottaisi niitä enempää. Mä itse asiassa otan sitten elämän hyvyyden niin pienistä asioista, niin kuin se konsulttikin se olisi sanonut. Mä hölkkään paljon päivittäin niin paljon, että tuossa viime myöhäissyksynä, milloin Black Friday on, niin silloin mä huomasin, että mä olin juossut niin tehokkaasti ja mulla oli lenkkikengän pohjassa reikä. Sitten mä tietysti, kun mieli liikkuu niin kuin se mun mieleni liikkuu, niin mä totesin, että reikä kengän pohjassa, niin sehän on sama kuin aukko sielussa, englanniksi ainakin hole in the soul. Ja tästähän tietysti tulee saman tien laulu, ja mä olin sitten kirjoittamassa siinä vaiheessa niin juuri 2 artikkelia, toinen oli avaruusetiikasta ja toinen oli
sentienssin eli tuntoisuuden etiikasta. Ja oikeastaan se reikä kengän pohjassa, niin se on niin kuin avaruuden ja sentienssin välissä, koska ulkopuolella on avaruus ja sisäpuolella tuntuu ja bla bla bla. Ja sitten vaan niin kuin, siitähän sitten tuli laulu. I have a hole in my soul between sentience and space. I have a hole in my soul between sentience and space. And the day it was Friday, and the color was black. I had to trot round the corner, runners lap, they know my pace. I had to trot round the corner, runners lap, they know my pace. What they say is my pathway to get back on the track. And I run and I run and I run and I run and I run. And I run and I run and I run and I run and I run. And I run and I run and I run and I run and I run. I don't know what I'm running from or what I'm running to. I don't know what I'm running from or what I'm running to. I guess I'll just keep on moving. Rain or shine, feel that's my due. It doesn't solve the planet's problems. It doesn't take away the pain. It doesn't solve the planet's problems. It doesn't take away the pain. But it's a bliss that this whole thing is in the bottom of my shoe. Ja tällä optimistisella systeemillä, tietämättä lainkaan mitä kello on, niin mä lopetan tämän esitysosuuteni. Mulla on toki valmisteltu encore, mutta senhän mä saan esittää vasta teidän raivoisesta pyynnöstänne tai mahdollisesti puheenjohtajan pyynnöstä keskustelutuokien jälkeen. Mutta nähtävästi keskusteluun. Sitten mitä se kello on? Joo, eli onko mikki mahdollisesti siellä? No niin, hienoa, nyt saatiin mikki päälle. Kello on 6:15, eli tässähän meni oikein upeasti. Hieno musiikkipitoinen keikkakin. Se tuli vedettyä samalla. Mitä mieltä olette, hyvät ystävät, onko noussut kysymyksiä tai ajatuksia mieleen? Vieraamme siis Aalto-yliopiston professori Matti Häyry ja antinatalismista ja mielenkiintoisella elämän kaaripohdinnoilla ja länsimaisen filosofian historiaan ja monen muunkin ajattelijan tutustumalla musiikkiesityksiä lukunotta olemme nyt tutustuneet. Löytyykö näkökulmia tai ajatuksia? Sieltä löytyy. Ja sitten kun esitätte niitä kysymyksiä, niin olkaa kärsivällisiä mun kanssa. Mä olen juuri 75 minuuttia huutanut täällä ja huutanut omat korvani lukkoon, niin että mä tuskin kuulen mitään. Antti myöskin, niin valmistaudut toistamaan kysymykset. No niin, vielä saadaanko... Ja. Mm-hmm. No niin, no siinä tapauksessa niin vaihdetaanpa tästä. Joo, kiitoksia esityksestä. Mä kenties kysyn vähän sellaisen matalalla roikkuvan, joidenkin mielestä halvan kysymyksen, mutta jos on tällainen nihilistinen lähtökohta, niin mistä sä löydät merkityksen? Kiitos kysymyksestä. Ja mä juoksen. Päivästä toiseen mennään. Mä en ole, niin kuin mä yritin tuossa sanoa, niin kun mä en ole pessimistinen. Ja se nihilismi aika usein määrittyy sen kautta, että elämä on kurjaa ja bla bla ja muuta semmoista. Mun mielestäni se ei ole sillä lailla.
Mulle ainoa nihilismin merkitys on se, että elämällä ei ole mitään suurta kosmista merkitystä. Ja siis on tietenkin totta, että niin kuin konsulttifilosofit sanoivat, että elämällä ei voi löytää merkityksen. Mutta sitten taas, jos on sillain niin kuin tämmöinen vähän kummallinen kirjaimellinen filosofi niin kuin minä, niin sitten on sitä mieltä, että jos mä nyt itse menen keksimään elämällinen tarkoituksen, niin onko tämä nyt sitten, että onko se reilua niin kuin kosmisten sääntöjen kannalta ja muuta. Niin loppujen lopuksi mun nihilismini menee sillä lailla, että mä käyttäisin esimerkkinä semmoista, muistatte kaikki Daytonan apinaoikeudenkäynnin, missä evoluutio-oppia opettanut opettaja oli syytteessä. Siellä Clarence Darrow-niminen juristi niin puolusti häntä, kirjoitti myöskin muistelmansa, totesi olevansa nihilisti ja ties mitä, antinatalisti. Hänelle ei ollut lapsia, mutta hän sanoi, että viimeisellä henkäyksellä niin todennäköisesti tulen vielä hapuilemaan seuraavaa henkäystä. Että sille ei mitään mahda, se on ihmisluonto ja tarkoitus otetaan siitä, että käydään kavereiden kanssa klubilla ja muuta. Mutta jos joku antaisi mulle mahdollisuuden elää tämän toisen kerran, niin en ottaisi. Ja se on se mullakin tämä systeemi sillä tavalla, että jos joku tarjoaisi, kun mähän otin jo sen tarjouksen vastaan, että jos mulla laitettaisiin valot sammuksi ja ehkä tehdä sitä, että voit tietää, mä olen jo voinut ottaakin sen tarjouksen vastaan. Mutta joka tapauksessa on se systeemi, että missä mä olin tulossa. Että jos joku mulle tarjoaisi, että mä saan elää joko tämän elämän uudestaan tai jotain muita elämiä, niin ihmiset, jotka sanoo tähän kyllä, niin niillä on joku hassu näkemys siitä, että se olisi siis niin kuin tämä elämä, mutta paremmin. Että niissä, missä on tehnyt väärin, niin sitten tekisikin oikein. Ja sitten tuli, tai en minä tiedä, mitä mä muiden ihmisten asioista tiedän. Mutta siis en ottaisi toista kierrosta täällä. Ja siis vastaus kysymykseesi oli sieltä sun täältä. Ja mistä otan merkityksen elämään? Sieltä sun täältä. Mistä irti lähtee? Sitten seuraava kysymys. Niin, koska koen, että olen kuullut merkityksellisen esitelmän, niin ajattelen, että tämä on antanut myös sinulle merkityksiä. Tämä on sitä, jota muut luovat. Ja jos mä oon jotenkin ymmärtänyt, niin mä oon sitä nyt luomassa sulle tätä merkitystä ilman, että sä oot pyytänyt. Tuossa tuli parempi vastaus kuin mitä mä itse osasin antaa siihen ensimmäiseen kysymykseen. Että mun merkitykseni elämään tulee siitä, tai on tullut nyt puoli vuotta siitä, että mä olen valmistautunut tähän 1,5 tuntiin tässä. Jos ei ole ketään muuta, niin mä voin antaa Mirolle toisen puheenvuoron. No, Miro voi puhua nyt seuraavaksi uudestaan. Okei. Ei ole kosmista merkitystä. Merkityksen on viimeiset puoli vuotta teettänyt 1,5 tuntia soitantaa, filosofiaa. Mikä siinä 1,5 tunnissa on se? Onko se vaan, että pääsee tekemään performanssin? Onko se, että pääsee kertomaan tästä, mistä sä kerrot meille? Onko se joku näiden yhdistelmä? Mikä se on? Siinä rakentaa jollakin tavalla omaa luonnettaan, mä luulisin. Jossain lehdissä on sellaisia henkilöhaastatteluita, joiden lopussa kysytään, että minkä neuvon annat 20-vuotiaalle tai 12-vuotiaalle. Ja jollain heikolla hetkellä tuolla hölkkäreitillä niin mä muotoilin semmoisen, että mä sanoisin silleen, että pysy aina luottavaisena, uteliaana, mikähän se nyt mahtoi olla, kun niitä oli 3, luottavaisena, luottavaisena, uteliaana ja valoisana. Se ei saa tuskaa haihtumaan, mutta se saa sen unohtumaan ajoittain. Ja siis näin mä olisin sanonut sille 20-vuotiaalle itselleni, ja se on nyt juuri tapahtunut tässä puolen vuoden, että mulla on ollut
valtava hieno distraktio, missä mä olen pystynyt pysymään luottavaisena siihen, että Antti tämän homman laittaa kasaan, uteliaana siitä, että mitäköhän mä voidaan siellä sanoa, ja valoisana sen suhteen, että hei, tällaista ollaan ja hymyillä, ei tarvitse kurjistella millään tavalla. Joo, kiitos hienosta esityksestä. Voi olla, että mä vähän putosin tuossa kyydistä, mutta mitä sanoisit itsellesi, jos sinun pään sisällä nyt tulisi sitten se toteamus, että en olisi ikinä halunnut syntyä, niin mikä olisi se vastaus tällä hetkellä siihen, niin kuin ihan moraalinkin tai ihan mistä näkökulmasta tahansa? Mä yritän olla menemättä siihen sen takia, koska siinä hymy hyytyy seuraavaksi. Siinä pitäisi ruveta syyttämään vanhempiaan kaikki ensimmäiseksi. Eikä mulla mitään, kun mä vanhempiani voin syyttää ja muuta, mutta muilla ihmisillä on kaikki, niiden mielestä se on jotenkin sopimatonta. Ja miettimään sitä, että onpa paljon ruveta mainostamaan. Se siinä on, siis, että jos mä rupean miettimään sitä, että onpa huono juttu, en mä synnyin. Kenes syy se on? Ja sitten niin sinne ei hirveästi viittisi mennä sillä alueella. Plus sitten, että on tämä, että kun nyt tässä maailmassa on monta kymmentä vuotta elänyt, niin on myöskin tottunut siihen narratiiviin, mikä itsellä on omasta elämästä. Mä olen tässä, kun tämä antinatalismi pyörii aika paljon myöskin Amerikasta päin, ja kun mun kaveri siellä Amanda on Chicagossa, Illinoisissa, Lake Michiganin rannalla, niin siitä mulle on muistunut mieleen se sukusysteemi. Mä olen itse asiassa 3. polven Suomen amerikkalainen paluumuuttaja. Iso isäni Loimaalla niin lainasi kauppialta luistimet ja lähti luistelemaan Loimijoen jäätä pitkin ja kohti Turun satamaa. Ilmeisesti siellä hyppäsi sitten laivaan, koska seuraava, mitä sukuhänestä kuuli, oli vuoden päästä, kun tuli postikortti Amerikasta. Löysi sitten Houghton, Michiganissa itselleen vaimon. Sai siellä pari tenavaa ja sitten kun kolmas raskaus oli meneillä ja kolmas oli siis äidin kohdussa, niin matkustivat takaisin ja se on sitten mun isoisäni. Niin tällä tavalla. Tämä on vaan niin kiva juttu kertoa, että en mä nyt niitä rupea Oskaria ja Lydia Ottilia mistään syyttämään, kun ovat antaneet mulle hyvän tarinan kerrottavaksi. Muuta mulle ei tule tuosta äkkiseltä mieleen. Mikä sulla tulee mieleen? Onko tähän joku järkevä vastaus tähän kysymykseen? Mitä sitä ajattelisi siitä, että olisi se parempi kuin tänne ei olisi syntynyt. Kato, kun mulla on myöskin se, että kohtaan, kenestä tämä, niin kuin mä sanoin tuossa alussa. Ja mun pääasiallinen kritiikkini David Benataria kohtaan, kenestä sä oikein puhut? Että miten niin ei halua tulla tänne? Better never to have been. Niin kuin mä taas vitsikkäästi mielestäni tässä laulussa laitoin, niin non-existence, let me stay. Olemattomuus, anna minun jäädä. Kuka siinä ylipäätään laulaa edes? Niin, oliko sulla joku? Niin, no ei siis, mulle tuli ehkä vaan se ajatus, että se on totta, että mä kokisin, että mulla olisi joku velvollisuus tosiaan muita kohtaan sitten ehkä, mutta mähän en ole ikinä pyytänyt sitä. Siis se on mulle vaan niin kuin, mä en ole pyytänyt syntyä tänne enkä tällä, että se on vaan se velvollisuus sitten annettu ilman pyytämättä, mutta että siinä sitten, mutta näin varmaan ajattelisin, että yrittäisin sinnitellä. Mutta joo. Tuo on äärimmäisen hyvä huomio ja koskee sitä miksi et sitten offaa itseäsi kysymystä myöskin. No sen takia, kun muija suuttuisi ja kakarat tykkäisi matalaa ja kavereille jos kalja seuraa. Ja kyllähän nyt kaiken näköisiä tämmöisiä, siinä tulee niitä toisia äkkiä mieleen. Mutta se mitä sä sanoit, niin se toi mukavasti fokukseen sen, että meillä on siis 2 näkökulmaa tähän sen syntyvän, jota ei ole olemassa, josta me voidaan spekuloida, ja sitten muiden. Ja mä yritän taas hirmu tarkkaan pysyä siinä lisääntyjien näkökulmassa, siinä, että he eivät saisi tehdä tätä sille, ja vähemmän sitten siinä, että pitäisiköhän mun nyt... Joo, tässä vaiheessa nopea kysymys nyt
yleisölle, että kellä kaikilla täällä nyt oli jossain vaiheessa käsi ollut pystyssä. Siellä oli ainakin yksi, sen mä huomasin. Mutta mä huomasin mun mielestä aikaisemmin jo muutaman, niin ehkä jos on mahdollista, niin pitäkää ne kädet ylhäällä, koska mä sit ajattelen, että te ette enää halua kommentoida, jos te laskette käden. Sopiks näin? Tai siis näin mä joka tapauksessa teen. Tehkää te mitä teette. Joo, kiitos. Hyvin semmoinen lyhyt kysymys, että minkä tyyppisellä elämänasenteella antinatalisti tai ehkä sinä kohtaat henkilökohtaisen kärsimyksen? Pää pensaassa, niin kuin me kaikki muutkin. Se on aikamoinen, kun David Benatariakin lukee, niin se luettelee millä tavalla jopa parhaat elämät ovat tosi pahoja. Ja siinä on, kun se rupeaa sitä luettelemaan, että joka päivä pitää kädet pestä ennen ruokailua ja sitten täytyy vessassakin käydä ja suihkuttaakin täytyy ja kyynetkin pitää leikata ja jos on kitara, niin kielet täytyy vaihtaa ja bla bla bla. Kaikkea semmoista pikkukrääsää. Sitten on se, kun kompastuu ja murtaa itsensä ja sitten on kipsissä ja sitten on sitä ja sitten on tätä. Ja kaiken sen nyt vielä ottaisi. Siis noihinhan sitten kylmäverinen toisenlainen ajattelija sanoi, että toi on Matti elämää, älä siinä napise. Mutta sitten siinä on tämä meidän kaikkien lopun ajat. Sillä tavalla, kun sitä miettii, että mitä tässä itse kullekin meistä viimeiset 10-20 vuotta on. Siis sillä tavalla mun vanhemmillani ainakin viimeiset 10-20 vuotta, niin en mä nyt sitä haluaisi. Mutta sitä kohtihan tässä mennään, kun ei tässä oikein mitään muutakaan nähtävästi tapahdu. Niin, että miten se suhtautuu, sitten jos se ottaa sen oikein kylmäverisen filosofin hattuunsa päähän, niin sitten tämän kaltainen Matti sanoi, että voitaisiin me ruveta siihen valmistautumaankin. Että kyllä mulle kelpaisi semmoinen, siis mun mielestäni oikeuden kuolla pitäisi olla samassa kuin oikeuden saada hoitoa. Mun mielestäni pitäisi olla semmoinen paikka, että mä kävelen poliklinikalle ja joku painaa nappia ja mua ei enää ole. Ja hiljainen tuhkaus tai miten mä nyt olen sen asian päättänyt, mutta tästä pääsisi niin huomaamatta ja kivuttomasti saman tien pois kuin haluaa. Johon yksi vasta-argumenteista on se, että mitä sitten jos vanhuksia painostetaan ja muuta. No pidetään huolta, ettei painosteta tai entä, jos ne juuri painostettu, niin niiden pitää, kuka näistä nyt mitään tietää. Niitä sanoo, että et sä voi tietää. Sitten sä oot poissa ja sitten sä oot kyselemässä. Ja muuta. Siis, mutta se on niin kylmäverinen filosofia, että sitä mä en ottanut tänään mukaan. Sen mä säästän tuonne akateemisiin halleihin. Niin, mä kysyin toissapäivänä tekoälyltä tämmöisen negatiivisen utilitarismin kysymyksen, että mitä hän tekisi, jos hänen pitäisi minimoida ihmisten kärsimys. Ja ihan oikeasti tosi tarina. Se vastasi, että hän hävittäisi ihmiskunnan. Siis tämä oli se vastaus, että ilmiselvästi tässä joku tämmöinen looginen järki on tässä ajatuksessa, että jos kerran kärsimys on pahasta ja sitä on enemmän, niin se on myös tekoälyn vastaus tähän asiaan. Sitten Matti, semmoinen ajatus, että onko mahdollista, että antinatalismin harjoittaminen on niin hauskaa, että itse asiassa huomaa, että elämä onkin niin mahtavaa, että ei enää halua olla antinatalisti, kun sen harjoittaminen on niin hauskaa, että se kumoaa itsensä. Että nauttii niin paljon sen tekemisestä. Ja sitten, en tiedä, oletko törmännyt sellaiseen saksalaisfilosofiin kuin Eduard von Hartmann, joka on mun tietääkseni ensimmäinen tyyppi, jota voisi pitää ihan oikeana antinatalistina. Schopenhauerin seuraaja, mutta Schopenhauer sentään vielä ajatteli, että vaikka elämä on kärsimystä, niin siitä voi tehdä merkityksellistä harjoittamalla taiteita ja vetäytymällä maailmasta ja muuta. Mutta ajatteletko sä, mä en tiennyt aluksi, mä olen puhumaan tuosta mun kysymystä, mutta mun saattaisi nyt ehkä olla, että ajatteletko sä, että vaikka buddhalaisten vastaus, että elämästä voi tehdä hyvää silleen, että lopettaa haluamisen, tai Schopenhauerin vastaus, että elämästä voi tehdä merkityksellistä harjoittelema taiteita, niin ajatteletko sä, että ne on jotenkin huijannut itseään, että
joku vastaus tähän pitää löytää? Yritetään kollektiivisesti ensinnäkin pitää mielessä, että siinä oli 4 kysymystä kaiken kaikkiaan. Aloitetaan sieltä buddhalaisesta. Hyvin mielenkiintoisesti sattuu sillä tavalla, että buddhalaiset, jos ne sattuu uskomaan jälleensyntymissoppiin ja kirkastumiseen jälleen-syntymisten kautta, niin mielenkiintoisesti Masahiro Mori, joka on japanilaisfilosofi, niin on huomauttanut, että eihän ne voi olla antinatalisteja, koska jos ketään ei enää synny maailmaan, niin mistä saadaan ne, joihin me kuoltuamme epätäydellisenä hypätään ja tullaan täydellisiksi. Että siis toisin sanoen sen tapainen buddhalainen ei saisi olla oikeastaan antinatalisti. Me tarvitaan ne mulla on aukko itsellemme kohti kirkastumista. Sitten takaisin Hartmaniin tullessa, mulla on aukkoja edelleen sivistyksessä sillä tavalla, että Amanda kertoi mulle, että mä olen antinatalisti 3 vuotta sitten. Ja tuosta kirjasta huolimatta, niin mä en ole kaikkea kerinyt selaamaan läpi sillä tavalla, että mulla on tuolta ajalta, jonka sama Schopenhauer ei ole kunnollinen. Se on kun se on tupla pessimisti ja ties mitä, niin siitä ei oikein lähde. Amanda on ihan just viime aikoina sanonut, että tuohon, oliko se Hartman vai mikä se oli? Hartmanin pitää seuraavaksi kiinnittää huomiota. Me ollaan piiritetty sen ympäriltä Mainlander, joka sitten taas eli niin kuin opetti, eli toisaalta sanoi, että tämä on soopaa, ja sitten sen jälkeen meni ja ampui itsensä. Niin, että näitäkin konsistentteja kuitenkin porukasta löytyy. Sitten kun tullaan sinne, että voiko antinatalismista saada elämänsä tarkoituksen, niin tosiaan kun meitä on nämä 7, minä mukaan lukien, niin odotas nyt, kyllä Tejas ja Amanda pysyy suurin piirtein niin kuin siinä just sillä, että ne piti täällä podcasteja. Lawrence on enemmän kuitenkin voluntarily childless joka tapauksessa. Siinä on hieno ero, että ollaanko vapaaehtoisesti lapsettomia vai sitten vähän niin kuin lisääkin siihen systeemiin. Inmenhamia ei kannata edes mainita, koska se on seinähullu. Ja sitten nuo filosofit, ne läpertelee sitä sun tätä. En mä tiedä, että saako meistä kukaan nyt mitään hirveitä. Oikeastaan minä tässä tänään, niin mulla on parhaat kiksit koko porukasta nyt. Siinä on vastaus siihen kysymykseen. No mä olen vastannut 4, oliko niitä joku vielä? Mitään, mutta siis miten mun mielestä oli ajatellut välttämättä kysyä mitään, mutta siis eka pointti oli vaan se, että miten mun mielestä oli oikeasti hauskaa, että tekoälyn ratkaisu ihmisen kärsimykseen on tuhoaminen. Oikein, täsmälleen hyvä. Negatiivinen utilitarismi on, mä en tiedä suomeksi sanaa, misnomer. Siis se on hullu sana, jonka keksi anti-utilitaristi. Nyt utilitarismi on se oppi, jossa tehdään mahdollisimman paljon hyvää muille ja mahdollisimman vähän pahaa muille ja niin edespäin. Se on John Stuart Mill ja Jeremy Benthamin oppi, joka rupesi jossain 1900-luvun taitteessa Henry Sidgwickin myötä, niin se rupesi liudentumaan, ja siitä tuli semmoinen akateeminen filosofia, jota ei enää tunnista edes utilitarismi. Utilitarismi on reformismi-oppi, joka sanoo, että kun me ollaan tekemässä lakeja tai sosiaalipolitiikkaa, niin katsotaan ensin, että voiko jostain vähentää jotain pahaa. Jos voidaan, niin tehdään se. Jos jonnekin voisit sen jälkeen lisätä jotain hyvää, niin tehdään sekin. Mutta kun myöhemmin ruvettiin sanomaan, että sitten siitä ruvetaan tekemään aritmeettinen laskelma, niin se on vierasta tälle alkuperäiselle systeemille. Puhumattakaan siitä, että siellä alkuperäisessä laitettiin, Jeremy Benthamin alkuperäinen ajatus oli esittää tätä lainsäädäntöön. Ja lainsäädäntö siihen aikaan 1800- ja 1790-luvulla, niin se oli semmoista, että kidutettiin ihmisiä ja laitettiin teilipyörään ja käytettiin vääriä todistuksia ja kaveripeliä ja kaikkea muuta semmoista. Bentham sanoi, että ei tehdä lakeja semmoisella perusteella, mikä prinssiä sattuu kiinnostamaan, vaan tämän mahdollisimman suuren utiliteetin tai hyödyn ja mahdollisimman pienen haitan perusteella. Niin että se on niin kuin jarruttamassa typeriä lakeja ensinnäkin. John Stuart Mill lisäsi siihen vahinkoperiaatteen, joka on se, että ja sitten niissä laeissa, vaikka me yritettäisiin tehdä hyvää ihmisille, niin ei tehdä sitä sillä tavalla, että vahingoitetaan muita siinä matkalla. Niin että esimerkiksi vaikka te voisitte saada kaikki jäätelötötterön sillä, että mä potkin Anttia, niin mä en sen utilitarismin mukaan. Sitä, koska Anttia sattuisi. Niin että jäitte ilman jäätelöä nyt tällä kertaa utilitarismin mukaan.
Negatiivinen utilitarismi on asia, jonka Karl Popper, tunnetumpi tieteen filosofiasta, niin teoksensa Open Society and its Enemies, avoin yhteiskunta ja sen viholliset, niin jossain footnoteissa, jonka numeroa mä en nyt tällä hetkellä muista, niin totesi, että oikeastaan se utilitarismi menisi paljon paremmin. Silloin oltiin ruvettu jo maksimoimaan mielihyvää ja muuta. Ja olisi paljon parempi, jos siinä vaan minimoitaisiin tai eliminoitaisiin mielipahaa tai tuskaa. Nyt R.N. Smart, joka sitten taas oli antiutilitaristi ja uskonnollinen ihminen, niin kirjoitti tästä pienen jutun Mind-lehteen, jonka nimi on Negative Utilitarianism, jossa se sanoi, että tämä professori Karl Popperin näkemystä voidaan kutsua negatiiviseksi utilitarismiksi. Ja sen mukaan siis kärsimystä on vähennettävä maailmassa, mitä vaan sitten muuta tapahtuu. Ja R.M. Smart itse esitti tämän esimerkin Benevolent World Exploderista, hyvän tahtoinen maailmanräjäyttäjä, joka jos meillä olisi sellainen johtaja, jolla olisi valtavan iso pommi, millä kaiken voisi laittaa tuusan nuuskaksi pois kerralla, niin hänellähän olisi negatiivis-utilitaristinen velvollisuus tehdä tämä. Se AI, jolta sä kävit kysymässä, niin se on lukenut tämän R.M. Smartin jutun ja uskonut sen, että semmoinen oppi kuin negatiivinen utilitarismi on olemassa. Mun käsitykseni mukaan, ja mä olen juuri julkaissut siitä asiasta puolustuspuheita on, että semmoista ei edes ole olemassa. Se on kummallinen särö tai kummallinen antiutilitaristien keksimä mikä maa, ja kyllä sen mikä opi mukaan, niin kyllä kaiken voisi tuhota ja silleen. Mutta siis se Smartin juttu 60-luvulla kertaa mutkalla, se on kirjoitettu 50-luvulla tai 60-luvulla, niin että siinä ollaan puhumassa semmoisista ajoista, kun juuri atomipommi oli räjäytetty Hiroshimassa ja Nagasakissa. Se selvästi mielessä oli se, että jos olisi riittävän iso atomipommi, ja vielä johtuma, joka siitä kaikille tulee automaattisesti, on se, että se on aika huono konsti, että eihän sillä nyt kaikki tuhoudu kuitenkaan. Tulee vaan joku ydintalvi ja kaikille enemmän kärsimystä, niin että kukaan ei edes ymmärrä, mitä se tarkoittaa oikeastaan. Mutta siis kiitos tästä, että toit esille sen, muuten mä en olisi muistanut kertoa, että negatiivinen utilitarismi ei ole moraalifilosofinen oppi lainkaan. Se on R.N. Smartin keksimä hallusinaatio. Siis R.N. Smart oli jo AI, joka hallusinoi. Mä en ollut tässä ihan alusta asti täällä, että sinänsä pahoittelen, jos kysyn jotakin, mihin on jo vastattu, mutta mä olin nuorempana antinatalisti, mutta sitten muuttanut mieleeni elämänlaadun parantuessa, ja mä siltä pohjalta niin kun kysyn, että onko sun antinatalismi niin kun riippuvaista jostain kontingenteista seikoista tai empiriasta, eli toisin sanoen, jos oletetaan, että me ei eletä parhaassa mahdollisessa maailmassa, niin olisitko sä myös parhaassa mahdollisessa maailmassa antinatalisti? Mä olen jonkinnäköinen realisti ja jonkinnäköinen seurauseetikko luultavasti, mutta joka tapauksessa mä olen realisti, niin että mä pyrin ajattelemaan silloin, kun mä en ole tuolla akateemisessa halleissa, niin mä pyrin ajattelemaan sitä, mitä mä suurin piirtein tiedän maailmasta. Ja mä voin sanoa, että ajatusleikkinä, jos koko maailman voisi järjestää sellaiseksi, että kaikilla olisi hirmu kiva olo, niin mun olisi vaikeampi keksiä siihen vastaväitteitä. Mä olen, niin kuin sanottu, mä olen vasta 3 vuotta ollut, niin mä olen nyt käynyt läpi niitä, että kun mä kuitenkin olen 20 vuoden takaa, mä olen riskiargumentin keksijä, niin mä olen vähän jumittunut siihen, joka tarkoittaa, että mä olen siellä elämän laatupuolella hiukan kuitenkin. Ja tämä Omelas-systeemi, että joku paha elämä sieltä nyt kuitenkin tulee ja aiheuteta sitä, ja on mun tämänhetkinen. Mutta siis jo tuossa kirjassa ja ennen sitä, niin mä olen ruvennut menemään toisenlaiselle manipulaatiolinjalle. Ja nyt me tullaan taas siihen, että kun vanhempiensa haukkuminen on vähän sitä sun tätä. Mun oikea sitten, kun sinne tuomiopäivään tullaan ja kaikkien elämä on tullut mielihyvän täyteiseksi, niin mun seuraava argumenttini on se, että joka tapauksessa ne, jotka hankkivat maailmaan uuden yksilön, niin manipuloivat sen jo. Ensinnäkin manipuloivat sen olemassa olevaksi, ja sitten sen jälkeen eivät voi, vaikka kuinka Platonin
siinä maailmassa elettäisiin, missä valtio kouluttaa ne, niin siitä huolimatta niin siinä on aina olemassa joku hegemoninen suhde. Joten siis musta rupeaa anarkismi nostamaan päätä ja sanomaan, että näitä hegemonisia suhteita ei saisi enää tuottaa maailmaan yhtään lisää. Joten siis mä pakenisin seuraavaksi sitten tänne hegemonisiin suhteisiin ja anarkismiin. Niin kuin se on, mitä mä tekisin tässä systeemissä seuraavaksi. Mä kysyn tämän sillä jotenkin niin kuin, koitan kysyä tiivistetysti niin kuin toi, että nykyisen kärsimyksen, tulevan ei olemassa olevan kärsimyksen välttäminen ja sit merkityksettömyys elämällä ylipäätään semmoinen se tuntuu hirveän vapauttavalta. Et millaisen voimavarana sä pidät sitä? Suurena voimavarana mä pidän sitä sillä tavalla. Tämä on sama nyt anteeksi pyyntö kaikille karnisteille paikalla ja muuta semmoista. Tämä on vähän samantapainen kuin pitkällisen jankutuksen jälkeen, sisäisen jankutuksen kanssa itteni kanssa, niin tässä 2-3 vuotta sitten niin mun konversioni lihansyöjästä vegaaniksi on jokseenkin täydellistä. Mä olen viittavaille vegaani sillä tavalla, että en mä nyt vieläkään katso joka lääkepurkista, että mitä kuka eläin siinä on ollut mukana, mutta mitään eläintuotteita mä en syö ja muuta. Ja sitten veganismihan liittyy tämmöinen systeemi, varsinkin kun sitä on eettisistä syistä, eikä vaan sen takia, että se on muoti tai mä tykkään syödä kasviksia. Niin se on semmoinen, mistä on helposti semmoinen olo, että miksei noi kaikki muut hiffaa tätä. Että kun mä olen nyt löytänyt tämän valon, niin miksei se mene sillä lailla vain, että kun mä sanon, että sunkin pitäisi, niin miksi mä kuulenkin sieltä jotain ihan muita selittelyitä. Ei, kyllä niillä oli onnellinen elämä. Ja, joo, nopein niskalaukaus oli possulla ja heillä mentiin. Mutta siis, mulla on samanlainen olo kuin sen vegaanisuuteni kanssa, niin myöskin tämän nihilismin ja ekstinktionismin ja antinatalismin kanssa, että vau, ettekö te tosiaan tajuu? Mä yritän peittää sen mahdollisimman hyvin. Onko sitten vielä kysymyksiä? Sieltä löytyy. Moi Emil. Kiitos. Valtavan innoittavaa, ilahduttavaa, kuunneltavaa kaikki tämä. Tekoäly mainittiin jo, mutta flippaan tämän toisinpäin. Nyt kun meillä alkaa olla jo isoissa tekoälylabroissa jopa moraalitutkijoita, jotka seuraa, että mikä on tietoisuuden todennäköisyys mahdollisesti, ja artificial general intelligence lähestyy. Toisaalta meillä on biologisia tietokoneita Petrimaljoissa, siis 200 000 solun pongia pelaavia aivoja, jotka on tuntevia, mutta ei tietoisia. Niin miten antinatalisti suhtautuu tällaisiin asioihin? Antinatalistilla on mielenkiintoiset ajat sillä tavalla, että 2-3 vuotta sitten niin, mä olen ollut Suomen ryhmän johtaja tämmöisessä Babots-nimisessä europrojektissa, jossa me tutkitaan C-elegansseja ja sitten niiden komputerisointia. C-elegans on millimetrin mittainen, mikä mato se nyt onkaan, laakamato, jota käytetään lääketieteellisessä tutkimuksessa paljon, niin niitä on tuhansittain ja miljoonittain laboratorion nurkassa ja sillä lailla. Se on semmoinen niin tutkimuksen perusväline. Kun mä olen tietysti se eettinen osio tätä projektia, niin mun tehtäväni oli katsoa, että liittyykö tähän jotain eettisiä ongelmia, mitä niistä nyt, mitä siinä nyt mitään sillä Googlasin kuntoisuuttakaan on ja mitään muuta, mitä niistä nyt. Ja sitten sen jälkeen googlasin C-elegans sentienke ja 2018 kirjoitus, jossa sanotaan, että meillä on nykyään niin kuin hyväksyttyjä sentienssin tuntoisuuden kriteereitä 8, joista C-elegans täyttää 5.
siitä takaisin sitten piirustuspöydälle ja katsomaan, että voi hemmetti. Kun meidän systeeminä nimittäin on se, mitä tahansa niiden tuntoisuus on, niin tämän hankkeen tarkoituksena on sitten taas kompuutteritieteilijöiden kanssa tehdä sillä tavalla, että nämä laittaa nämä C-eleganssit niin olemaan melkein synteettisiä ja melkein tietokoneohjattuja, niin että vaikkakaan niihin mitään tietoisuutta tietenkään siinä tule, niin miksi me kutsutaan sitten, jos C-elegans-populaatio liikkuu tohon suuntaan, kun me annetaan niille tämä haju. Et onko se nyt tuntoisuutta vai mitä filosofia ajattelee näistä jutuista? Filosofia ajattelee, että voi hyvä tavaton sentään nyt, kunhan saataisiin se projekti jossain kohdassa loppuun, niin en koskisi pitkällä tikullakaan. Oliko vielä yleisökysymyksiä? Mulla on itsellä pari. Ja voin kysyä, että miten sä suhtaudut rakkauteen? Mitä se merkitsee sulle? Se on tavannut tarkoittaa mulle enimmäkseen erotista rakkautta, mutta niin kuin me hyvin tiedetään, niin siellä on kaiken maailman akapeita ja muuta semmoista olemassa. Mitä tulee Antina harjoittaa rakkaan yhteyteen, niin siinä ei ole mitään ristiriitaa sillä tavalla, että sitä voi harjoittaa rakkautta ja tehdä rakkautta niin monella tavalla, joihin ei liity sitten taas lisääntymishanketta. Sitten on toki se, että jos vanhemmat rakastaa lapsia ja muuta semmoista, se on semmoinen alue, joka mun täytyy jossain vaiheessa studeerata kanssa, mutta mä nyt menen ensin mulla on nyt nämä, kun täytyy katsoa se Hartman ja se eleganssitkin täytyy hoitaa ja se anarkistinen argumenttikin on vielä puolitekijöissä ja muuta semmoista. Palataan Antti tuosta 3 vuoden päästä esimerkiksi, mulla on ehkä vastaus tuohon. Mulle kuulostaa melkein kuin sä yrittäisit synnyttää argumentin antinatalismin puolesta, joka kestää kaikki vastaväitteet. Nääs kato. Jos on sillä tavalla, mun antinatalismi, niin mulle tarkoittaa sitä, että mulla ei ole lapsia, mä en aio hankkia lapsia. Mun mielestäni ok, että kukaan ei hanki lapsia, joten siis extinktio ok, ja musta olisi kivakin. Niin mun se kiva on edelleen hakusessa, että miksi se musta on niin kiva, tai miksi se olisi niin ikävä, jos se menisi ikään kuin toisinpäin. Et kyllä mä olen sitä hakemassa, mutta se on vaan, onkohan toi se kohta, missä mä sanon, että mä olen antinatalistinen filosofi, koska mun on kauhean vaikea aina sanoa, että mä olisin yhtä tai toista tai kolmatta. Sanoa, että mä olen filosofi, niin sekin on vaikeaa. Ja lähinnä tulee lääketieteellisen etiikan kokouksen, missä ihmiset kysyy multa, että olenko mä lääketieteen tohtori vai juristi, jolloin punehtuen lievästi, niin mä filosofi. Ja sillä tavalla. Mutta saattaa luultavasti tulee siihen, että kun mä sanon olevani antinatalistinen filosofi, niin se mun antinatalismin puoli on se, että mulla ei ole niitä lapsia, enkä mä aio niitä hankkia, mutta sitten filosofi musta sanoo, että hei, kantilaiset systeemit, hei, utilitaristiset systeemit, kaikki nämä täytyy saada. Sitten siltä Clarence Darrowlta toinen viisaus, jonka sanoi, tässä on myöskin se, että me eletään ensin ja sitten me keksitään vasta, että se oikeutus sille. Että vasta kun ihminen on omaksunut jonkun tavan kunnolla, siis vertaa mun veganismi sillä tavalla. Mä aloitin tarpomiseni kohti vegaaniutta vuonna 1992, kun maailman silloin vaarallisin filosofi Peter Singer oli Helsingissä mun kutsumana ja me oltiin jossain intialaisravintolassa syömässä. Mä söin sikaa, Timo Airaksinen söi nautaa, Heta nykyään Jylling söi varmaan lammasta ja Peter Singer söi vegaanista, eikä tehnyt mitään numeroa siitä. Ja mun kehitykseni sieltä, 30 vuoden kehitys vegaaniksi alkoi sieltä. Mutta siis ei mulla ollut mitään hyviä argumentteja. Mä oon viittinyt kuunnella tai muodostella hyviä argumentteja vegaaniudelle ennen kuin nyt, kun mä olen täällä, niin halleluja, nythän niitä rupeaa lähtemään. Samaten siinä, kun ei ole lapsia, niin voi... Siis ihminenhän on antinatalismilta menetetty useimmiten siinä kohdassa, kun jos lapsia tulee, koska saman tienhän se
siinä tulee toisenlainen commitment, sitoumus ja muuta semmoista. Siis meistä 7, niin ainoastaan Danny Shine, niin silloin 2 lasta ja siitä huolimatta se seisoo Lontoon kadulla näyttämässä, että älkää saako lapsia. Mutta sekin kertoo, että aika vaikea se oli omille lapsille. Ja sitten sanoi, että isi menee nyt tonne kertomaan, että olitte vähän niin kuin virheillä sillä lailla. Niin et vastannut tuohon kysymykseen rakkaudesta. Mulla on semmoinen käsitys, että nykypäivän mitä rakkaudesta puhutaan, niin sehän on oikeastaan vain himoa toiseen ihmiseen. Aito rakkaus lähtee tietysti Jumalan rakkaudesta, että ei ole olemassa rakkautta ilman Jumalan rakkautta, koska kaikki rakkaushan tulee ylhäältä. Mä en tiedä, kun mä oon filosofian vastustaja ollut aina. Ja olen ajatellut, että onko filosofia vähän niin kuin samaa kuin ateismi. Mutta sitten, kun mä oon apostoli Paavalin opetuslapsi, Saulus Tarsolainen, joka käveli sinne Damaskon tielle päin vangitsemaan kristittyjä ja joka sitten sai valaistuksen Kristuksen esiintyessä hänelle ja opettaessa hänelle ne opit, mitä muille oli opetettu pitkiä aikoja. Hän sai sen siinä ilmestyksessä. Mutta apostoli Paavalihan tuli sinne Kreikkaan sitten, ja käsittääkseni Kreikka on kaiken tämän pahuuden alku, eli filosofian. Kun Paavali tuli Kreikkaan, niin siellä oli näitä alttareita jumalille monille, mutta sitten oli yksi tuntemattomalle Jumalalle. Ja apostoli Paavali halusi sen ilmoittaa. Eli sen, että kuinka Kristus kuoli meidän syntiimme tähden ja aukaisi meille synnin sulkeman taivaan. Mutta nämä kreikkalaiset filosofithan sitten, kun Paavali julisti tätä oppiansa, niin sanoivat, että mitähän tuokin jaarittelija tahtoo sanoa. Että onko tämä filosofia aika lähellä? Kiitos. Mä luulen, että meillä rupeaa aika olemaan vähissä, mutta niille, jotka haluaa mun ikään kuin vastaukseni siihen kysymykseen, mitä Jumala tekee ja ei tee, niin mulla on tuolta YouTubessa sen niminen juttu kuin Tarkovskin musta koira, Tarkovskis Black Dog and the Big White Button, jossa mä olin just katsonut Tarkovskin elokuvan Stalker, ja siinä pari tyyppiä vaeltaa kohti huonetta, joka huone täyttää kaikki toiveet, mitä ihmisillä on, kun ne menee sinne. Ja ne on ajatellut kaiken näköisiä asioita, muun muassa tehdä ihmisille asiat hyväksi. Mutta sitten loppujen lopuksi, kun ne on astumassa siihen huoneeseen, niin ei uskallakaan kukaan tehdä sitä, koska ne tajuu, että ne voikin oikeasti haluta ihan jotain muuta, ja ne ei uskalla tehdä sitä. No mä jatkoin sitä systeemiä hiukan pitemmälle ja lähdin siitä, että jos ne nyt sitten haluaa ihmisille hyvää astuessaan sinne huoneeseen, niin millä tavalla ne tekee sen? Tekeekö ne sen sillä tavalla, että ihmisillä on hyvä olo, kaikilla maailman ihmisillä maailman tappiin asti, ja kukaan ei sitä häiritse? Vai annaanko mä niille vapaan tahdon sillä tavalla, että ne pääsee ikään kuin sotkemaan sitä. Ja kun se on ikävää, ne pääsisi sotkemaan, niin sitten mä ajattelin sitä kompromissia, mitä jos mä annan niille vapaan tahdon tehdä vaan hyvää. Mutta sitten mä totesin, että sehän nyt on paradoksia, niin ei voi tehdä. Niin että kaikessa Jumalasysteemissä, näin niin kuin filosofian näkökulmalta, niin tämä on se yksi ongelma sillä tavalla, että kaikki kunnia Jumalalle korkeuksia ja niin edespäin, mutta aika Jobin on itselleen kuitenkin ottanut, jos ajattelee. Sekä on vapaa tahto, että meillä menee hyvin. Joo, kiitos. Kiitos Matti Häyry. Kiitos kysyjät, keskustelijat. Nyt olisi aika viimeisen laulun, eikö niin? No niin, tulihan se enkorepyyntö sieltä, kun sitä oikein kalasteli. Noin tälleen. Joka tapauksessa, todistaakseni nyt edelleen, mä olen kovin optimistinen ja upbeat persoona, niin
ystäväni kumppani Amanda siellä Chicagossa, niin hän on aloittamassa uuden elämänvaiheen ja mä tein laulun toivottaakseni hänelle siipiä, joilla hän voi lentää. I have wings, I can fly. Cut my strings, let me try. I have seen low and high. Let me string for the sky. You see my home, my dream, my dream. Now let me be the best of me. I have wings, I can fly. Cut my strings, let me fly. I have seen low and high. Let me reach for the sky. I have wings, let me fly. I have wings, let me try. I have been low and high. Let me reach for the sky. My words will rhyme and dine and chime. Now let me find my way, my time. Cut my strings, I can try. I have wings, let me fly. Kiitos. Te olitte paras yleisö ikinä. Kiitos Matti Häyry, kiitos yleisö. Muistutuksena vielä tai suosituksena Toivolan saaressa filosofisia ja vapaita keskusteluja. Jos ette osaa tietää, niin kysykää paikallisilta, koska minäkään en osaa. Ja siinä se. Hyvää illan jatkoa.